Moikka taas kaikille, Noora täällä. Tällä videolla mä ajattelin vastailla teidän kysymyksiin samalla kun mä luonnostelen tuollaisella hiilikynillä harmaalle paperille. Välillä on ihan hauska luonnostella vaan rennosti ilman mitään paineita siitä, että onnistuuko se maalaus tai piirustus hyvin vai eikö se onnistu. Ensimmäisen kysymyksen mä poimin YouTuben puolelta. Julia Aromäki kysyy, onko sul ikinä sille, että et tiedä mitä maalaat? Välillä on silleen, että ei tiedä mitä maalaat tai piirtää ja se on välillä tosi turhauttavaa, kun kumminkin haluaisi tehdä uutta piirustusta tai maalausta. Nykyään niin ei käy ehkä niin usein kuin aikaisemmin. Aikaisemmin saattoi olla jopa silleen, että mä en viikkoihin tai kuukausiin maalannut tai piirtänyt yhtään mitään, mutta nykyään sitä tapahtuu ehkä silleen muutaman päivän mittaisina ajanjaksoina, ettei parin päivään tee ehkä mieli piirtää tai maalata, että on vaikka stressaantunut jostain, joka sitten tietenkin heijastuu siihen omaan olotilaan ja ei sitten sen takia tavallaan pysty saamaan sitä mielentilaa, että pystyisi alkaa maalaamaan tai piirtämään jotain uutta. Seuraavan kysymyksen kysyy Sofia Selina. Monta vuotta olet ollut taiteilija tai oot aloittanut kunnolla maalaamaan? Mähän on siis maalannut ja piirtänyt ihan pienestä pitäen, eli tähän mä en voi sanoa tavallaan mitään suoraa vuotta, mutta ehkä enemmän maalauksista mä kiinnostuin amiksen aikana, eli siitä on nyt, mitä siitä olisi, 4-5 vuotta, jolloin mä aloitin sitten akryylivärillä enemmän maalaamaan, jonka jälkeen mä siirryin sitten tossa reilu vuosi sitten öljyväreihin. Ja monta vuotta mä oon ollut taiteilijana. Mä en itse asiassa tiedä, että voinko mä tavallaan sanoa itteni taiteilijaksi vai enkä. Mutta siis reilu vuosi sitten mä aloin tekemään säännöllistä YouTube-videoita. Ensin yksi video viikossa ja nyt mä oon nostanut sen 2 videon viikossa. Niin ehkä siitä voi sanoa, että vuosi sitten tavallaan aloitin YouTube-taiteilijana tavallaan. Ja viimeisen kysymyksen kysyy jasmin.alaviiva123. Mistä kannattaa aloittaa maalaaminen, millä maaleilla kannattaa aloittaa ja millä pensseleillä kannattaa aloittaa? Se vähän riippuu siitä, mikä on se oma tavoite. Jos sä oot katsonut esimerkiksi maalauksia, jotka on tehty vesiväreillä ja sä tykkäät niistä tosi paljon ja haluaisit opetella sitä, niin sitten tietenkin vesivärit tai akvarellivärit, mutta sit jos haluaa esimerkiksi akryyliväreillä lähteä koittaa nähnyt hienoja akryyliväri- tai öljyvärimaalauksia, niin sitten mä suosittelen, että akryyliväreillä kannattaa aloittaa. Ja mulla on Vincent Newtonin akryylivärejä ja sitten myös Amsterdam-merkkisiä akryylivärejä. Ne on mun mielestä ollut tosi hyviä, mä oon niillä itse aloittanut maalaamaan akryyliväreillä ja ne on sen verran hyvälaatuisia maaleja, mutta kumminkin kohtuuhintaisia, että ne kyllä riittää tavallaan taitotasossa tosi pitkälle. Liian huonolaatuisilla ja halvoilla maaleilla en suosittele aloittamaan, koska silloin usein joutuu vaan tappelemaan sitä maalia vastaan, kun se ei toimi niin kuin sen oikeasti pitäisi. Ja millä pensseleillä kannattaa aloittaa? Mä oon nostanut siis ihan perus keinokuituisia siveltimiä, joista mä tykkään edelleen ja maalaan niillä edelleen, joten ne on mun mielestä hyviä pensseleitä kanssa aloittaa. Ja niitä saa semmosissa monen pensselin seteissä, jos tulee vähän erilaisia. Niin se on mun mielestä ehkä se hyvä semmoinen setti ostaa heti alkuun. Ja mistä kannattaa aloittaa niin kuin ylipäätään maalaaminen, ehkä niin kuin mistä aiheista ymmärtäisin tämän kysymyksen, niin ehkä niin kuin se, mikä kiinnostaa itteensä. Ainakin neuvoisin ehkä, että lähette siitä, mikä kiinnostaa teitä. Että jos on luonto ja maisemat, niin lähtekää niistä. Jos se on autot tai eläimet tai mikä vaan kiinnostaa teitä, niin lähtekää siitä aloittamaan se aihe, mikä kiinnostaa teitä. Koska usein te saatatte tuntea sen aiheen jo ennestään, tavallaan nähnyt, kattonut esimerkiksi eläimiä tai jotain, niin se on teille luontevampaa aloittaa siitä aiheesta. Mutta ehkä niin kuin helpoin, mistä kannattaisi lähteä aloittamaan maalaaminen, niin on ehkä maisemamaalaus tai sitten tämmöiset jotkut kasvit tai joku tämmöinen, mikä ei ole just tarkkaa, että se on niin kuin perspektiivit oikein esimerkiksi rakennuksissa tai mittasuhteet oikein ihmisissä tai eläimissä, niin se voi olla ehkä helpoin aloittaa, ettei siinä sitten tarvii ihan heti lähteä niitä perspektiiviä, mittasuhdeasioita miettimään liikaa, koska se saattaa sitten taas vaikeuttaa sitä maalaamista hurjasti, koska ne ei tietenkään tule heti oikein ja sitten saattaa turhauttaa sitä, että kun ne ei ole oikein ja pahimmassa tapauksessa voi käydä niin, että sitten luopuu kokonaan siitä haaveesta piirtää tai maalata. Että kannattaa lähteä semmoista helpoista, joissa ei tarvitse tavallaan miettiä liikaa perspektiiviä ja mittasuhteita, että ne on oikein. Tässä oli tämänkertaiset kysymykset. Laittakaa ihmeessä kommentteihin lisää kysymyksiä tai Instagramissa tulkaa kysymään, niin mä voin tehdä sitten jatkossakin tämmöistä
kysymyksiin vastailuvideota luonnostelun parissa. Jos ette vielä seuraa mua täällä YouTubessa, niin painakaa ihmeessä seuraa-nappia, niin ette missä on mitään tulevia videoita. Ja Instagramista mut löytyy nimellä Nooras Art Gallery, käykää seuraamassa sielläkin. Sinne tulee myös erilaisia kuvia maalauksista, maalausvaiheista ja kaikkea muutakin. Kiitos paljon, että jaksoitte katsoa tämän videon, ja me nähdään seuraavassa videossa. Moikka moi!